Kattokaa, sulla on saatu vieraileva tähti, eli tämmönen S-sarjan Mercedes tänne, ja on jotenkin tutun näköinen yksilö. Tää on siis tosiaan ollut mulla itselleni käytöstä auto, mutta nykyään tää on kaveri omistuksessa. Ja tosiaan silloin kun kaupat tehtiin, niin sovittiin, että vaihdetaan lokasuojaisia, koska toi on aika kyseenalaisessa kunnossa. Se on ruosteessa ja se on aika hätäisesti yritetty vähän paikata, niin se ei ole kovin siisti. Mutta uusi lokasuoja on jossain tuolla. Tuolla on uusi lokari maalattuna kodin väriin. Eli tänään olisi tartuksena napata siitä vaan toi auto vähän ylös, rengas siitä pois alta. Sitten sisälokari varmaan sieltä se muovi pois ja sitten tää lähteekin aika hyvin tää lokasuoja, eli täältähän se on vaan kiinni sitten. Sieltä vaan vannetta irti ja sisälokari vanne kautta rengas, check. Sisälokari, check. Työkalut levällään, check. Täältä näyttää sisälokari, ihan siisti. Tai siis tää kori täältä, runko. Ei nyt oo sillain mitään kovin pahoja ruostekohtia, eli hyvin on pitänyt noin suojat. Mä oon keväällä tän laittanut paikalleen, eli tässä oli reikä. Niin mä oon laitettu väliaikaisesti paikalleen ja se on ollut väliaikaisesti nyt 3-4 kuukautta siinä. Eli mulla ei ollut kaikki pultit siellä paikalla. Ja näin ikään ollaan saatu vanha lokari irti. Se on aika hirveässä kunnossa. Eli tää nopea ruostekorjaus, niin no ei katsota sitä. Ei katsota sitä sen enempää. Joka tapauksessa nyt täytyy vaan vähän ehkä putsata täältä ainakin nämä kierteet. Ne oli vähän jumissa parista kohdasta ja sitten täytyy toi helma saada tuolta irti, se on jumissa sieltä se yksi pultti, niin täytyy se sinne vaihtaa. Ja sen jälkeen voidaan alkaa istuttaa sitä uutta lokasuojaa paikalle ja katsotaan sitten, että kuinka siistin näköinen sitä tulee. Putsataan samaan settiin nyt täältä vielä kaikki nämä puskurit ja muut, niin asettuu sitten kiinnikkeet kunnolla kohdille. Mutta käytännössä ei se ole kuin yksi silmänräpäys, niin saadaan se uusi lokari paikalle ja sen jälkeen voidaan vähän ihastella tätä Mercedestä, että se on sitten kyllä hyvän näköinen, kun on se uusi loksu paikallaan. Ja, joo. Ei siinä, jatketaan hommia. Ai että, kattokaa, nyt näyttää kyllä hyvältä, eli kyllä se vähän erottuu muusta autosta, kun muu auto on likainen, mutta kyllä se on aika paljon parempi kuin se edellinen. Eli sitten vaan kaverille tsemppiä Mersun kanssa, nyt kelpaa ajella, kun on uusi, upea, puhdas, siisti lokari. Tarvikeloksu istu suhteellisen hyvin, ehkä täytyy vielä vähän säätää, mutta kyllä tuolla nyt pidemmälle pääsee ainakin kuin sillä edellisellä.